taivas on tähtinen yö. Hän kulkenut on yli kuilun, maa taivaalle kättä nyt lyö. Tänä päivänä mä ajattelin puhua tuntemisesta ja kutsumisesta. Ja tuo vanhurskaus, vanhurskauttuminen, se on täydellinen asia sen tähden, että tuo vanhurskautus tulee Jumalalta. Se ei ole meistä lähtösi. Mikolla, jos olisi ollut aika, niin hän olisi ehtinyt ehkä sitä avata. En käy sitä sen enempää avaamaan, mutta meidän oma vanhurskaus on mitä on. Se on saastainen vaate, mutta se, mikä tulee Jumalalta, on puhdas ja täydellinen. Kiitos Jumalalle. Kun me tunnemme Jumalan, tunnemme Jeesuksen, siitä alkaa tie, joka kestää halki ihmisen elämän. Nyt kun puhutaan tuntemisesta ja me voimme sanoa, että tunnemme sen ja sen. Haluan verrata sitä sillä tavalla, että minä tiedän Sauli Niinistön presidentin, mutta minä en tunne häntä. Mä voisin nimetä paljonkin niitä. Sitten minä tunnen Mikko Mailan. Minä en pelkästään tiedä häntä, mutta minä tunnen. Ja minä tunnen Risto Venäläisen. Me olemme saaneet olla kontaktissa. Siihen asti, kun saamme olla kontaktissa Jumalaan, Jeesukseen, niin meidän uskomme ei ole sitä uskoa, mitä Raamattu puhuu, vaan se on tietoa. Suomen kielessä tuo tunteminen, niin ehkä tuo termi on pikkusen mennyt pilalle. Se vääristää ihmisen ja Jumalan välistä suhdetta, kun kysytään, että tunnetko Jeesuksen, tunnetko Jumalan. Siihen on helppo vastata, että tunnen, jos olen joskus kuullut hänestä. Se on kuitenkin eri asia. Meidän ihmisten kesken asia on yksiselitteinen, mutta sitten kun puhutaan näkymättömästä Jumalasta ja yhteydestä Jumalaan, ollaankin jo vaikeimmilla alueilla. Ja tänään haluan puhua tuosta kosketuksesta, jonka Jumala meille antaa ja jota meidän tulee tavoitella. Ja kuinka se on kaksitahoinen ja kaksisuuntainen. Vanhassa testamentissa Jumala puhui profeetoille ja puhui kuninkaille ja puhui Moosekselle, puhui kansallekin jossakin tilanteessa, niin että kansa kuuli. Ja siellä on paljon niitä tekstejä, joissa Jumala on puhunut, mutta kun Uuden testamentin puolelle mennään, niin tuo puheoikeus on siirtynyt Jeesukselle. Näin minä asiaa ajattelin. Matteus 28, Jeesus siellä opetuslapsille sanoo vähän ennen kuin hänet kohotettiin taivaaseen, että minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä, menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Otetaan tähän vielä kaksi tilannetta, jossa Uuden testamentin puolelta, jossa puhutaan koskettamisesta, Jeesuksen koskettamisesta kahdella eri tavalla. Matteus 8:14, siinä kerrotaan, kun Jeesus kosketti. Kun Jeesus tuli Pietarin kotiin, näki hän hänen anoppinsa makaavan sairaana kuumeessa, niin hän koski tämän käteen ja kuume lähti hänestä, ja hän nousi ja palveli häntä. Jeesus tuli tuonne Pietarin kotiin ja näki sen sairaan makaavan siinä vuoteessa, sairaan, joka ei päässyt minnekään. Hänellä ei ollut toimintakykyä enää, hän oli niin väsynyt. Niin Jeesus tuli ja kosketti. Se on ensimmäinen menetelmä, sanotaanko, mitenkä Jumalan ja Jeesuksen ja ihmisen välinen yhteys saattaa toimia ja toimii kauneimmillaan. Matteus 14 kertoo sitten tuon toisen suunnan. Matteus 14:34. Ja kuljettuaan yli he tulivat maihin Genesaretiin, siis Jeesus ja opetuslapset. Ja kun sen paikkakunnan miehet tunsivat hänet, lähettivät he sanan kaikkeen ympäristöön, ja hänen tykönsä tuotiin kaikki sairaat. Ja he pyysivät häneltä, että vain saisivat koskea hänen vaippansa tupsuun, ja kaikki, jotka koskivat, paranivat. Tässä tapauksessa nuo ihmiset tulivat Jeesuksen tyköön. Heillä oli sydämessään virinnyt ajatus, että he haluavat koskea Jeesusta, koska olivat nähneet Jeesuksen ihmeteot, olivat kuulleet Jeesuksen puheen
Jumalan valtakunnasta ja heidän sydämessään oli virinnyt usko. Onkin niin, että kun Jeesus koskettaa, siinä tilanteessa usko syttyy välittömästi. Ja kun me kosketamme Jeesusta, tuo sama tapahtuu. Mutta mitä tapahtuu sitä ennen kuin ihminen saa lähikosketuksen Jeesukseen? Puhun siitä hieman tuonempana, mutta tässä vielä hetkinen tätä aihetta. Jeesus koski häneen käteensä ja sitten ihmiset pyysivät, että saisivat koskea nämä kaksi. Säilyäksemme rikkaassa ja semmoisessa luottavassa uskon elämässä Jumalaan ja Jeesukseen nähden, me ihmiset, me aina odotamme ja me haluaisimme todisteita siitä, että Jumala toimii. Täälläkin me rukoilemme sitä, että Jumala ilmesty meidän keskellämme ja vahvista sanasi sitä seuraavin merkein. Tuo on hyvä asia, se löytyy Raamatusta, mutta että sen ajatuksen sisin tarkoitus kuitenkin tulisi meille selväksi, että minkä tähden me sitä odotamme, tuota kosketusta. Meidän tulee ymmärtää se, että aina emme tuota kosketusta voi kokea. Niin kuin tuo Pietarin anoppi tuolla kotona makasi sairaana, hän tunsi Jeesuksen. Hän oli oppinut jo Jeesuksen tuntemaan, mutta silti hän sairasti. Se, minkä tähden sitten tuo kertomus on laitettu tuonne Raamatun lehdille, avaa meille sitä, että me elämme tässä maailmassa ihmisinä sen lainalaisuuden alla, että Jumalalla on kaikki valta meidän elämässämme. Ja meillä on etuoikeus olla lähellä häntä, kuitenkin luottaen siihen, vaikka emme näkisikään noita suuria ihmettekoja, että me luotamme Jumalaan ja me tiedämme, mitä varten häneen uskomme. Sillä jos me odotamme koko ajan todisteita Jumalan voimasta, niin tekee myös maailma, joka ei usko. Mä oon joskus keskustellut jonkun ihmisen kanssa, joka on ihan Jumalan kieltäjä ollut, niin hän on sitten vetänyt tämmöisen kysymyksen, että kyllä niitä ihmeitä kun tapahtuu, niin kyllähän hän sitten uskoisi, kun näkisi, mutta ei ole muuta kuin kuullut juttuja. Kiitos Jumalalle, minäkin olen saanut niitä nähdä ja teki varmaan paljon. Mutta Jumala ei järjestä mitään näytösluontoisia systeemejä. Tämä on aivan tosi asia. Ja jos mennään tuohon etsimiseen, niin se saattaa olla jo sukua epäuskolle tuo, että oltaisiin vailla sitä, että Jumala todistaisi läsnäolonsa. Hän on luvannut sanassaan olla siellä, missä on kaksi tai kolme koolla hänen nimessään, niin kuin tänäkin päivänä tässä meidän keskellämme. Ja kun me tuota uskoa kannamme sydämessämme ja elämme välillä voitokkaina, välillä me elämme sitten vähemmän voitikkaina, eli tuppaa käymään vähän toisellakin tavalla. Nekin hetket ovat niitä, jolloin Jumala, jolloin Jeesus koskettaa minua. Itse voin sanoa, että kaikista arvokkaimmat ja syvimmät hetket Jumalan ja Jeesuksen edessä olen saanut kokea juuri niissä hetkissä, kun olen todennut, että minä itse en enää riitä. Ja juuri nuo sairauden hetket, pahimmat sairauden hetket ja sairauskohtauksessakin, mä muistan sitä, mutta en puhu niistä nyt tänä päivänä. Aina tarvitaan Jumalan ja ihmisen välistä vuoropuhelua, että usko säilyisi tuoreena. Tämä onkin yksinkertainen selitys sille ja perustelu sille, kuinka äärettömän tärkeitä ovat meidän rukoushetkemme. Mä haluaisinkin sanoa meille kaikille, jotka olemme Jeesuksen omia, että rukoilemmeko yksin ollessamme, tietä käydessämme ja myös kun tulemme yhteen ja tulemmeko yhteen myös rukoilemaan. Olemmeko nähneet tuon rukoilemisen tärkeyden elämässämme? Sillä mikäli rukous, tuo näkymätön yhteys Jumalaan Jeesukseen puuttuisi kokonaan uskovan ihmisen elämästä, seurauksena olisi hengellinen kuolema. Me kosketamme Jeesusta rukoilemalla. Me kosketamme Jumalaa rukoilemalla, kun tuossa puhuttiin tuota, että ihminen myös koskettaa. Jeesus koskettaa, mutta me myös kosketamme. Ongelmat meidän elämässämme ja uskoelämässämme johtuu kahdesta asiasta.
karkeajakoisesti. Mä sanoisin, että se on se pahan piiritys, joka tulee ulkoisesti meihin päin. Mutta toinen on sitten se, joka tulee meidän sisältämme. Ja se tapahtuu, se pääsee vallallemme, jos me loittonemme Kristuksesta, hänen sovitustyöstään, armosta ja siitä, että Jumala on kaikki voipainen. Mitä Raamattu sitten antaa neuvoksi tällaisessa tilanteessa? Kristuksen työhän riittää, eikä siihen ole mitään lisättävää, mutta kolikon toinen puoli on sitten tuo, mikä meille ihmisille on annettu jo luomisessa, eli vapaa tahto. Ja tuo vapaus, jonka Jumala antoi meille, kantaa hedelmää meidän elämässämme. Minkälaista hedelmää se kantaa meidän elämässämme? Se syntyy siitä, että kummanko alaisuudessa me olemme. Olemmeko tämän lihan vai olemmeko hengen johdossa? Tähän lääkkeeksi Jumalan sana sanoo tuolla Jaakobissa 4.8, joka vielä perustelee tuon rukoilemisen tärkeyttä. Nytkin on tämä jouluaika ja valon aika ja kiitoksen aika. Tuo kiitos on myös rukousta. Jaakob sanoo tällä tavalla, lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Puhdistakaa käteenne, te syntiset, ja tehkää sydämenne puhtaiksi, te kaksimieliset. Jaakob käyttää näin voimakasta kieltä kuvatessaan tuota kilvoittelua. Hän sanoo jopa, että puhdistakaa sydämenne, te kaksimieliset. Se on aika kovasti sanottuna, ainakin jos ajatellaan, että mehän ollaan Jeesuksen seuraajia, että eihän tässä nyt siitä ole kysymys. Onkin kysymys siitä, että me olemme kaksitahoisia. En tutkinut, onko tuo käännös tuossa kohdassa, niin onko se tuo terminologia semmoista, että voitaisiin tämä ymmärtää, mutta jotenkin se avautui tuossa minulle myös, että me olemme kaksitahoisia ihmisinä. Tuo Jaakobin tekstin, jonka luin tuossa, niin edeltävät jakeet kertovat syistä eksymiseen, puhtaudesta ja armosta. Voisin siitä jonkun jakeen lukeakin. Mistä tulevat taistelut ja mistä riidat teidän keskuudessanne, eikö teidän himoistanne, nyt tämä asia, jota minä haluan painottaa, jotka sotivat jäsenissänne, siis meidän ruumiissamme, liharuumiissa ja vanhassa Aatamissa sanotaan lihassa. Te himoitsette, eikä teillä kuitenkaan ole. Te tapaatte ja kiivailette, ettekä voi saavuttaa. Te riitelette ja taistelette, teillä ei ole sen tähden, ette te anoo. Vielä tuo rukous nousi tuohonkin Jaakobin kirjeessä. Ette te anoo. Te anootte, sitten sanotaan, ettekä saa sen tähden, että anotte kelvottomasti. Nyt mennään jo tuon rukouksen syvyyteen, että mikä on hyvä rukous, mikä on pinnallinen rukous. Kaikista turvallisin rukous on tuo Isä meidän rukous, jonka Jeesus opetti. Mä monesti itse, kun olen semmoisessa tilanteessa, että mä en tiedä, miten minä rukoilisin, niin mä rukoilen tuo Isä meidän rukouksen. Ja poikkeuksetta, kun minä tässä kiinteistössä käyn, minä sen joka kerta rukoilen tässä salissa. Te avoijan rikkojat, ettekö tiedä, että maailman ystävyys on vihollisuutta Jumalaa vastaan? Tuo maailman ystävyys on myös yksi niitä salakavalia asioita, jotka voivat hiipiä ihmisen ja Jumalan väliin, ihmisen ja Jeesuksen väliin. Jaakob jatkaa, joka siis tahtoo olla maailman ystävä, siitä tulee Jumalan vihollinen. Vai luuletteko, että Raamattu turhaan sanoo? Nyt tullaan Jaakobin tekstissä siihen, mikä tekee tuosta noin jyrkän maailman ja Jeesuksen omien rajasta. Nuo kaksi voimaa, hyvä ja paha. Kateuteen asti hän halajaa henkeä, siis Jumala, jonka hän on pannut meihin asumaan. Mutta hän antaa sitä suuremman armon. Sen tähden sanotaan, Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Olkaa siis Jumalalle alamaiset, mutta vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Kun Jaakob sanoo tuon toisen asian myös, että vastustakaa perkelettä, niin se kertoo sitä, mitä me ehkä joskus elämän arjessa ihmettelemme. Minäkin saatan aamulla ensimmäisenä joutua ihmettelemään sitä, että taasko se on tuossa tuo vanha Aatami ja taasko se on tuossa rakuuttamassa tuo vihollinen. Mutta se on sitä varten, että me vastustamme. Kaikki tuo
teksti, mikä on Jaakobissa, en lue sitä enempää, mutta nuo sisältää tervettä käytännön ohjetta kilvoitteluun ja sitä voisi lukea joskus enemmänkin. Nostan tuosta tekstistä kuitenkin totuuden, joka on eräs olennaisimpia uskoelämän taisteluun asetelun syitä vielä, jotka jo mainitsin tuossa. On nuo kaksi voimaa, jotka tahtovat kumpikin ihmisen sielun, sinun ja minun. Jumalasta Jaakob sanoo tuossa siis, että kateuteen asti hän halajaa henkeä, jonka hän on pannut teihin asumaan. Ja tuosta toisesta me kuulimme, Pietarin 5 ja 8 sanoo myös tästä toisesta pahan vallasta. Kuvaan sitä sillä tavalla, että se on koko ajan myös läsnä. Vaikka me olemme Jeesuksen omia, me joudumme kuitenkin toteamaan ja myöntämään, että tuo pahan voimakin on maailmassa läsnä. Onneksi se on välillä muutaman kilometrin päässä, mutta valitettavasti se joskus tuntuu olevan niin lähellä, että se on melkein murtautumassa sydämeen. Olkaa raittiit, valvokaa, teidän vastustajanne perkelekää ympäri niin kuin kiljuva jalopeura etsien, keneen hän saisi niellä. Tuon takia Jaakob kirjoitti tuolla, että maailman ystävyys on niin vaarallista, kuin hän sanoi tuossa. Kuitenkin saamme turvallisesti muistaa sen, että meidän mestarimme Jeesus, hän on voimallisempi Juudan jalopeura kuin tuo kiljuva jalopeura, joka on myös tuolla samanlaisella vertauksella tuohon Raamatun paikkaan verrataan niin kuin jalopeuraan. Pietari 5 ja 9 puhuu tästä vastustamisesta vielä, luen vielä tuon ennen kuin menen eteenpäin tässä aiheessa. Vastustakaa häntä lujina uskossa, siis tuota pahaa, sieluvihollista, tietään, että samat kärsimykset täytyy teidän veljiinikin maailmassa kestää, mutta kaiken armon Jumala, joka on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa, sanoo nyt, mitä sanoo, vähän aikaa kärsittyänne, hän on teidät valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Ja kun sanotaan, että vähän aikaa, niin se ei edes ole niin pitkä, että sinua kiusattaisi koko elämän ajan. Mä oon joskus ollut tuommoisessa jossakin kiusauksessa tai sairauden kourissa tai jossakin muussa, niin mä oon ajatellut, että oliko tämä nyt tässä. Ja joudunko minä hautaan asti tämän taistelun keskellä olemaan. On olemassa ehkä joitakin asioita, niin kuin Paavalilla oli se pistin lihassa. Mutta yleisesti on tällä tavalla, että vähän aikaa kärsittyämme. Mä haluaisinkin lohduttaa sinua, joka tänä päivänä ehkä kärsit, ja minua, joka kärsin, että tuo aika tulee täyteen Jumalan maailmassa eräänä päivänä, ja hän vapauttaa meidät tuosta. Hänen olkoon valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Tuo jae 11 vielä tuossa. Mutta nyt on oikeastaan puhunut tuossa asioita, jotka on Jeesuksen seuraajalle, mutta tuon vielä tähän niitä asioita, joihin kanssa me kipuilimme silloin, kun olimme tulossa Jeesuksen luokse. Eivätkä ne asiat ole tänäkään päivänä meille vieraita, vaikka me olemme saaneet olla ehkä joku pitemmänkin aikaa Jeesuksen seurassa. Oli tuo uudesti syntymisen termi jo. Mä muistan, kun poikasena jo noita asioita ensimmäisen kerran kävin ajattelemaan syvällisemmin. Ihan sitten, niin tuo uudesti syntyminen oli termi, joka oli niin salaperäinen ja suuri mysteeri, että siitähän meinasi muodostua aikamoinen ongelma minunkin elämässäni. Ja onneksi minä sitten ymmärsin sen Pyhän Hengen kautta. Nyt tullaankin siihen ajatukseen, että sitä ei voi ymmärtääkään järjellä eikä tietämisellä, vaan Jumalan Pyhän Hengen kautta. Siinä onkin kysymys uskosta eikä tietämisestä, niin kuin mä alkuun tuossa vertasin tuota tuntemista ja tietämistä. Jeesus puhui uudesta syntymisestä siellä Johannes 3, otetaan jakeesta 4, kun Jeesus oli Nikodeemuksen kanssa. Hän sanoi Nikodeemus vastasi Jeesukselle, kuinka voi ihminen vanhana syntyä, eihän hän voi mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Niin Jeesus vastasi, Totisti, minä sanon sinulle, joka ei synny vedestä ja hengestä, eihän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Tämän kahden sanan tähden minä nyt toin tämän
paljon puhutun ja luetun Raamatun paikan Nikodemuksesta Jeesuksesta teidän eteenne, vedestä ja hengestä. Mikä lihasta on syntynyt, on lihaa, ja mikä hengestä on syntynyt, on henki. Älä ihmettele, että minä sanon sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Tuuli puhaltaa missä tahtoo, ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Ongelman ihmisen kilvoittelussa uskon elämässä muodostaa se, että sinä ja minä, niin kuin mainitsin tuossa salaperäisesti, me olemme kaksitahoisia. Eli meillä on iankaikkisuus, henki, joka on siellä sisällä, ihmisen sisällä. Ja sitten on tämä maatuva ruumis, joka verhotaan sitten erilaisiin vaatteisiin. Tänä päivänä mulla on tämmöinen takki, tämän maatuvan kehoni ympärillä. Ja joka turmeltuneena eräänä päivänä joutaa häviöön. Me kaikki, jotka tässä läsnä olemme, niin me tiedämme sen, että eräänä päivänä tätä meidän koteloa enää ei tarvita. Mutta henki on iankaikkisuushenki ihmisellä. Ja sen tähden on tuo ristiriita ihmisen elämässä. Oikeastaan tämä maanpäällinen elämä, jota me eletään, niin se on semmoinen esitilaa tuolle iankaikkisuudelle. Vaikka toisaalta me elämme jo iankaikkisuutta siitä lähtien, kun Jumala on meille hengen, elämän hengen puhaltanut. Mutta kun tuodaan vielä siihen se kolmas näkökulma, se, että on olemassa iankaikkinen elämä, mutta on olemassa myös iankaikkinen kuolema, niin haluan pitää vielä jotakin rajaa siihen, sillä me emme voi ymmärtää sitä muuten, ellemme porrasta tuolta. Ja sitä varten ihminen on luotukin, että hän ensin vaeltaa kehossa tuon haasteen takia. Sitten on kuolema ja tuo iankaikkinen elämä sisältää. Johannes 5.24 puhuu tällä tavalla tästä iankaikkisuudesta. Jeesus itse sanoo tällä tavalla. Totisesti, totisesti minä sanon teille, mitä asioita Jeesus sanoo, joka kuulee minun sanaani ja uskoo häneen, joka on minut lähettänyt, sillä on iankaikkinen elämä, eikä hän joudu tuomittavaksi, vaan on siirtynyt kuolemasta elämään. Jeesus sanoo, että ihminen siirtyy kuolemasta elämään tämän maanpäällisen elämän vaelluksen aikana, eikö ole jännä? Kuitenkin on olemassa iankaikkinen kuolema, iankaikkinen elämä. Siitä näemme sen järisyttävän tosiasian, että tuo valinta tapahtuu ihmisen elämän aikana. Ilman Jeesusta, siis Jumalaa ja uskoa, jokainen ihminen, vaikka hän on syntynyt ja hän elää, itse asiassa on kuollut. Hengellisesti kuollut on todellisesti kuollut. Meillä on valtava tehtävä Jumalan seurakuntana ja uskovaisina ja Jeesuksen omina se, että me saisimme tuota elämän henkeä välittää. Nyt ollaan jouluajassa ja Jeesus tuli maailmaan. Tämä on niin kuin Jeesuksen syntymäpäivän aikoja nämä ja ne on tilanteita, joissa ihmisen sydämiä avataan. Jälleen Jumala on antanut Pielavedelle, mutta myös koko Suomelle ja koko maailmalle etsikkoajan, erityisen ajan, ja se on joulu. Kiinnitetään huomiota, kun Jeesus sanoo tuossa, että joka kuulee minun sanaani. Me luettiin tuossa, tai minä luin aiemmin tuossa Johannes 3, siinä Jeesus sanoi, että jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaa. Nyt tulen tuohon asiaan, jota halusin myös vähän korottaa tässä tilanteessa. Jeesus mainitsi hänen puheensa, että ne oli tärkeitä. Hän oikein sanoi, kuulkaa ja katsokaa. Aina pysäytti ihmisen. Nyt kun tässä Raamatun paikasta, minkä mä luin tuon Johannes 3, niin jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Joskus kuulee sotkettavan sitä, minä olen sitä mieltä sotkettavaa, että Raamattu puhuu tässä vedestä kasteena, vaan ei puhu. Jeesus puhuu tässä uudesti syntymästä. Tuo uudesti syntyminen on sitä, vesi on Jumalan sanaa. Perustelen vielä sitä Raamatun paikalle, jonka luen.
Jumalan liikkeelle paneva voima on juuri se Jumalan sana. Me muistamme, kun Jumala loi taivaan ja maan, hän loi sen sanallaan. Myös uudesti syntymä käynnistyy Jumalan sanasta ja noista Jeesuksen sanoista, joita me tänä päivänä voimme lukea Raamatusta, mutta jota myös saamme Pyhän Hengen kautta sitten ruokaa. Jeesus ja samarialainen nainen tuolla kaivolla, jos muistelemme hetkisin sitä, voimme myös nähdä, että tuo vesi on Jumalan sana, se on Jeesuksen sanat. Jeesus oli siellä kaivolla naisen kanssa keskustelemassa, niin Jeesus sanoi naiselle, jos sinä tietäisit Jumalan lahjan ja kuka se on, joka sinulle sanoo, anna minulle juoda, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Nainen sanoi hänelle, Herra, eipä sinulla ole ammennusastia ja kaivo on syvää. Mistä sinulla sitten on elävä vesi? Et kai sinä ole suurempi kuin meidän isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon ja joi siitä. Hän itse sekä hänen poikansa ja karjansa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänessä sen veneen lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Tuo arvoituksellinen vesi jälleen nousee esille ja siellä aiemmin, kun hän sanoi vedestä ja hengestä, nyt hän puhuu tässä myös vedestä. Jeesus puhui erikseen myös hengestä ja se ehkä on jollakin tapaa tutumpi meille terminä tuo Pyhän Hengen, vaikka sehän on suuri arvoitus, mutta puutumpi ainakin tuo. Jeesuksen sanat muuttuivat tuolla lähteellä tuossa Johanneksen 4. luvussa, kun hän tuon samarialaisen naisen kanssa oli, niin nuo sanat muuttuivat lähteeksi tuon naisen elämässä. Niistä tuli se vesi tuon naisen elämään, sillä siellä kerrotaan, tapahtui se mitä Jeesus sanoi tuossa. Se muuttuu lähteeksi, joka kumpuu iankaikkiseen elämään. Täällä sanotaan sitten jakeessa 28. Niin nainen jätti vesiastiansa ja meni kaupunkiin ja sanoi ihmisille. Alkoi tuo vesi kummuta, kuulkaapa. Tulkaa katsomaan miestä, joka on sanonut minulle kaikki, mitä minä olen tehnyt. Eihän se vain lienee Kristus. Tuo vesi alkoi kummuta tuon naisen sydämestä. Tämä sama tapahtuu ihmisille vielä tänäkin päivänä uudesti syntymässä. Tuo Jeesuksen sana alkaa kummuta ihmisen sisimmässä. Mutta Jeesus lupasi vielä jotakin muutakin. Siis uudesti syntymässä Jumala paljastaa ihmisen synnit, sinun ja minunkin synnit, siinä tilanteessa, kun me saimme tulla Jeesuksen tykö. Me muistamme, että meidän syntimme oli ne, jotka tuossa hetkessä paljastettiin, jotka olivat paljastettuina ja avoimina. Ja niitä me varmaan siinä itkimme ja rukoilimme. Ja sama tapahtui tuolla samarialaisen naisen kanssa Jeesuksella. Hän paljasti tuon naisen synnit. Uudesti syntymässä siis tapahtuu tuo. Mitä muuta tapahtuu uudesti syntymisessä? Nyt tulee sitten se asia, josta Jeesus sanoi siellä Johannes 14. Hän puhui muun muassa siitä Pyhästä Hengestä, jonka hän lähettää, kun hän menee pois. Uudesti syntymisen hetkellä myös ihmisessä tapahtuu luopuminen synnistä. Mä oon joskus tavannut ihmisen ja hän on sitten kysynyt multa, eihän oikein tiedä, että onko hän uskossa. Ja mä oon vähän aikaa jututtanut miestä tai naista, miestä etupäässä tuossa kantyössä. Muistan, että paljon miehiä hän etupäässä oli. Alkuun tuli hän sitten naistenkin hoitokoteja, mutta itse olin miesten hoitokodilla. Kun mä jonkun aikaa sitten keskustelin miehen kanssa, niin minä tiesin sydämessäni, mä en sitä kyllä aina sanonut, sillä virheitä tein jopa minäkin. Niin mä saatoin haistaa, ja te jokainen varmaan, kun rehellisesti ajattelitte, niin te voitte haistaa, että onko uudesti syntynyt ihminen kysymyksessä, vai onko vasta herätyksessä oleva ihminen kysymyksessä. Sillä Jumalan Pyhä Henki uudesti syntymisessä vaikuttaa tuon luopumiseen synnistä. Eri asia on sitten tuo pahan piiritys, ja puhutaan lankeamisesta syntiin. Se on vaara sitten kilvoittelussa, ellei se saa toteutua Jumalan Pyhän Hengen johdossa.
Mutta siis luovutaan synnistä. Varas ei enää varasta, juomari ei enää juo, huorintekijä lopettaa huorin tekemisen, valehtelija ei enää valehtele. Näinhän se menee. Tuo pyhän hengen mukanaolo uskovan elämässä on tärkeää aina tuolta uudistussyntymästä lähtien. Mutta kun se on noin tärkeä uskoon tulossa, niin varmaan ymmärrätte, että se on tärkeää vielä sen lopunkin vaelluksen aikana. Eli me, jotka olemme olleet muutaman vuoden ja jotkut kymmeniäkin vuosia uskossa, niin meidän tulisi ottaa hieman vakavammin myös tuo pyhän hengen osallisuus ja hengessä vaeltaminen. Yksi, jota korotin tuossa, oli tuo rukous, uudessa syntyminen ja nyt sitten tämä pyhässä hengessä vaeltaminen. Kun mä kattelin Raamattua, niin Uudesta testamentista minä löysin 41 paikkaa, jossa puhutaan pyhästä hengestä. Ja mä luulen, että niitä on vielä enemmänkin. Tässä luen erään niistä, joka kertoo oikeastaan asian ytimen. Se on siellä apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa. Niin he ollessa koolla kysyivät häneltä sanoen, siis opetuslapset, Jeesuksen omat, Jeesukselle, joka oli ilmestynyt, Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelin valtakunnan? Hän sanoi heille, ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka isä on oman valtansa voimalla asettanut. Sitten hän sanoo, vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Nämä olivat juutalaisia suurelta osin, oli siellä varmaan kreikkalaisiakin, mutta tuo kysymys, kun Jeesus oli siinä läsnä, niin tässä tämä on tyypillinen juutalaisen kysymys. Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelin valtakunnan? Tänä päivänä vielä suurin osa juutalaisesta kansasta kyselee tätä kysymystä. Mutta tiedättekö mitä, että mä oon saanut joskus kohdata uudesti syntyneen juutalaisen. Hän ei kysele enää tätä kysymystä, että rakennetaanko tämä Israelin valtakunta. Sekin sieltä tulee kyllä, ne on profetioissa. Mutta on tärkeämpi tuo hengellisen temppelin rakentaminen, uudesti syntyminen. No, kun hän oli tämän sanonut, kohottiin hänet ylös heidän nähtensä ja pilvi vei hänet pois hänen näkyvistään. Tänä päivänä jälleen Jeesus ei ole meidän keskellämme. Me ollaan, niin kuin opetuslapset oli tuossa tilanteessa, kun pilvi vei Jeesuksen tuossa heidän edestään. Mutta meillä on kuitenkin aika paljon enemmän ja se on laitettu nahkakanssiin. Se on tämä Raamattu. Nostankin tänä päivänä vielä näin joulun alla kolmanneksi vielä tärkeän tuon Jumalan sanan, että se saisi olla meidän päivittäinen ruokamme. Me tiedetään, että jos me savolaisina ja suomalaisina syödään aika paljon perunata, ja mekin, jotka ei niin hirveästi perunasta perusteta, niin kuin minä kyllästi aika helposti aina perunaan välillä, no aika ajoin minä sitten kaipaan sitä perunaa. Minun on sitä saatava. Mutta kuitenkin minun on syötävä joka päivä melkein. Mitä vanhemmaksi on tullut, niin sitä lyhemmäksi on käynyt se aika, että voi syömätä olla. Nuorena minä saatan olla 10 päivääkin hyvästi syömätä. 11kin muistan ainakin. Sama on uskon elämässä meillä. Kyllä se niin tuppaa olemaan, että mitä kauemmin me ollaan Jeesuksen seurassa, niin sitä useammin me syömme Jumalan sanaa. Eikö se näin ole? Ja näin se ainakin tulisi olla. Kaikki on minun isäni antanut minun haltuuni, eikä kukaan muu tunne poikaa kuin isä, eikä isää tunne kukaan muu kuin poika. Ja se, kenelle poika tahtoo, hänet ilmoittaa. Me lähestytään juuri tuon pojan Jeesuksen syntymäjuhlaa ja luen tähän loppuun vielä tuon Matteuksen evankeliumin toisen luvun muutamia jakeita ikään kuin tiivistämään sitä, mitä tuossa teille toin esille. Noista tärkeistä asioita, joita tuo Jeesus puhui. Jeesus, jota me muistellaan jouluna aina seimen lapsena. Niin kuin tuo laulukin, me sytytämme kynttilän ja
odotamme Jeesusta. Emmehän me oikeasti enää tarvitse odottaa, hän on jo tullut. Mutta jos me emme ole odottavalla mielellä, niin jotakin on pielessä. Sen tähden tuo lasten laulu, jonka lauloin, jos se vähän tuntui ensin etäiseltä, niin se saattoi johtua siitä, että me olemme niin rikkaaksi tulleet. Meidän tulisi olla niin janoisia ja niin nälkäisiä, että me laulaisimme niin kuin lapset, että Jeesus tulee, Jeesus syntyy. Matteus 2 ja jakeesta 1 ja sitten jakeesta 7 jatkan parin jakeen jälkeen Jeesuksen nimessä. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, niin katso, tietäjiä tuli itäisiltä mailta Jerusalemiin ja he sanoivat, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas, sillä me näimme hänen tähtensä itäisillä mailla ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Tuon virheen tekivät nuo itämaan viisaat, että menivät kuninkaalta Herodekselta sitä kysymään. Toki he inhimillisesti luulivat, että tuo kuningas löytyisi palatsista. Mutta se ei löytynyt hetken keskusteltuaan. He saivat tietää, että Jeesus löytyy aivan muualta. Tänä joulunakin Jeesus saattaa löytyä jälleen aivan muualta, kun me ihmisinä sitä odotamme ja katsomme. Kun me lähdemme täältä tästäkin tilaisuudesta tuonne arjen keskelle ja kenties kun käymme tuolla isommassa kaupungissa, me saatamme kohdata Jeesuksen siellä jonkun syrjäytyneen ihmisen muodossa kävelemässä hyljettynä. Kuinka se voi olla Jeesus, me voitaisiin ajatella. Se on Jeesuksen opetus. Hän korotti tuota asiaa, joka on joulun sanoma vielä tänäänkin. Ja sen tähden jouluna annetaan lahjoja, että tuo laupeus, jota Jeesus opetti, saisi korostua hänen syntymäpäivällään. Silloin Herodos kutsui salaa tietäjät tykönsä vielä kahden kesken, tutkiskeli heitä tarkoin ja kyseli, mihin aikaan tähti oli ilmestynyt. Ja hän lähetti heidät Betlehemiin sanoen, menkää ja tiedustelkaa tarkasti lasta, ja kun sen löydätte, niin ilmoittakaa minulle, että minäkin tulisin häntä kumartamaan. Kuultuaan kuninkaan sanat, he lähtivät matkalle, ja katso tähti, jonka he olivat itäisillä mailla nähneet, kulki heidän edellään, kunnes se tuli sen paikan päälle, jossa lapsi oli, ja pysähtyi siihen. Nähdessään tähden he ihastuivat ylen suuresti, ja niin he menivät huoneeseen ja näkivät lapsen ynnä Marian hänen äitinsä, ja he lankesivat maahan ja kumarsivat häntä, avasivat aarteensa ja antoivat hänelle lahjansa kultaa, suitsuketta ja mirhaa. Ja sitten tapahtui yliluonnollinen asia, jota ei ollut tapahtunut, koska he menivät tuon Herodeksen tyköön. Olen aina ajatellutkin, että mitä olisi tapahtunut, jos Jumala olisi ilmestynytkin yöllä unessa ennen kuin nuo itämaan tietäjät lähtivät. Nyt Jumala ilmestyi heille yöllä unessa ja kielsi heitä palaamasta Herodeksen tyköön. Ja niin he menivät toista tietä takaisin omaan maahansa. Herran tiet ovat tutkimattomat. Siunausta ja hyvää rauhallista jouluaikaa.